antisemitismi on hyvin demokraattinen viha, että koetaan niin ääri vasemmalla, ääri oikealla, ääri islamistien taholla, hyvin, hyvin, monen eri taustaisten ihmisten taholla, jotka ei muuten koe mitään yhteistä punaista lankaa, mutta tässä ne löytää sellaisen. Onko tämä sellainen asia, mikä näkyy globaalisti ihan kaikkialla päin maailmaa? Tota, Enemmän niin kuin demokratioissa johtuen siitä, että totalitaarisissa valtioissa on ehkä vähän hankalampaa vihata sellaista tahoa, joka ei just sillä hetkellä ole sen valtion diktat diktatuurin niin hyväksymiä vihan kohteita. että Se on ehkä enemmän sellaista johdettua vihaa, kun taas demokratioissa länsimaissa se on enemmän tällaista niin kuin ihmisistä itsestään lähtöisin tai miten he nyt sitten sattuvat kuluttamaan sosiaalista mediaa tai mediaa ylipäätänsä, niin siitä se kumpuaa sitten se heidän henkilökohtainen vihan kohteensa mikä sun arven mukaan on se asia, että, että, miksi antisemitismi sitten on yhteistä näille erilaisille, jos nyt voi sanoa ääriryhmille tai eri, eri ideologioille tai poliittisille suuntauksille? Hyvä kysymys. Siis esimerkiksi Suomessa eniten antisemitismi esiintyy siellä, missä ei juuri hirveästi ole juutalaisia tai ei ollenkaan juutalaisia, eli pienemmillä paikkakunnilla vaikka kyllä se selkeästi liittyy johonkin tällaiseen joko historialliseen antisemitismiin tai sitten tämmöiseen poliittiseen antisemitismiin tai, tai, muuhun siihen muotoon, josta ihmiset tammentaa tällaisia kuvia. Että toisaalta myös siihen, että nykyään ennen vanhan kuoli joku yksittäinen kylähullu, niin se oli vähän semmoinen harmiton tyyppi, mutta nyt tuolla, tuolla ne löytää niin kavereita sosiaalisessa mediassa hyvinkin, hyvinkin sukkelaan ja löytää semmoisia omia viiteryhmiä ja luovat semmoisia kylähullujen yhteisöjä, josta sitten joku vähemmän hullu niin kuin löytää tiensä sinne ja sitten tavallaan se, niin se lumipalloefekti onkin valmis. Mm, että sosiaalinen media on vaikuttanut tuohon jossain määrin? Hyvin vahvasti, hyvin vahvasti. Kyllähän sosiaalinen media äh, on tota, vaikuttanut siihen, että ihmisillä ei tänä päivänä ole hirveän suuria ongelmia ilmaista vihaa jotain muita ihmisiä tai ryhmiä kohtaan omilla, omalla nimellään. Toki yleensä se tehdään sellaisella tavalla, ettei välttämättä joudu vastuuseen käräjille tai, tai, muihin paikkoihin, kun taas vuoteen 2010 asti, niin semmoiset ihan ilmaisuudet, jotka tehtiin omalla, niin meillä oli lähes poikkeuksetta sellaisia, että niitä voitiin viedä eteenpäin poliisiasioina, mutta tässä nyt on vähän hähmäsempiä. Hmm. Niin, myös vaikuttaa se, että jos sosiaalisen median myötä niitä on sitten tullut sen verran paljon, että sitten yksinkertaisesti ei ole enää resursseja samalla tavalla puuttuu. Voiko olla tästä kysymys? Voi no olla myös jo varmasti siitäkin kysymys, mutta toki nämä meidän vanhat tutut, eli äärioikeisto, niin on, on tullut aika taitavaksi siinä, että ilmaisee itsensä tavoin, jotka ei perustutkivan poliisin niin syytekynnystä tai semmoista tutkimiskynnystä niin välttämättä ylitä, vaikka se on hyvin agitoivaa ja, ja viharikasta puhetta. Mm, aivan. Mutta Jaron Nadbornik, juutalaisten seurakuntien keskusneuvoston puheenjohtaja, tervetuloa pohjanaen pari. Kiitoksia. Um, tässä nyt voi sanoa, että tämä jakso on erityisen ajankohtainen sen vuoksi, että nyt just eilen sosiaalisessa mediassa sitten oli yksi tämmöinen kannanotto, mikä hyvinkin vahvasti liittyy antisemitismiin. Haluatko se pikkasen avata, että mistä tarkemmin oli kyse? Joo, tota, olin twiitannut joku päivä sitten tällaisista mielenosoituksesta, joka pidettiin Aalto-yliopistolla, jossa oli tämmöinen pro palestinainen mielenosoitus, jossa oli tämmöinen iskulause, kun From the river to the sea Palestine will be free. Ja kun me tiedetään, että palestinalaisalueilla, palestinalaisten hallitsemilla alueilla ei asu yhtään juutalaista, koska A se on kielletty ja B se on vaarallista, niin tämmöinen niin kuin joelta, Jordanjoelta merelle oleva palestinalaisvaltio tarkoittaa käytännössä etnistä puhdistusta, joissa juutalaisilla ei ole sijaa. Nyt tietysti tietyt tietyt tutkijat ja palestinalaisaktivistit on, on väittänyt, että tähän on muitakin asioita, että sitten siellä on semmoinen valtio, jossa kaikille on tilaa. Mutta tavallaan se on niin kuin hassu väite, koska nythän on jo semmoinen valtio siellä, jossa kaikille on tilaa, mikä on siis Israel, jossa väestöstä 20 prosenttia on arabeja, useimmat niistä muslimeita. Siellä on kaikki ateisteja, kristittyjä, buddhalaisia, mormoneja, bahaita. Kaikilla on vapaus olla, rukoilla, tehdä niin kuin haluavat niin mihin meistä palestinaisvaltiota tarvitaan, jossa todennäköisesti Hamas toimii niin kuin väkivallan monopolina ja mehän ollaan nähty, mitä Hamas tekee ihmisille. Ja tätä taustaa vasten, joita välttämättä kaikki eivät osaa yhdistää muut kuin asian vihkiytyneet ja nämä mielenosoittajat kyllä tietävät tasan tarkkaan, mitä tämä tarkoittaa, koska kun heiltä kysyy, niin heillä ei voi kertoa, mitä niille juutalaisille sitten tehdään. Ja sehän on, on tosi pelottava ja ahdistavaa. Niin tästä viittasin ja sitten siitä noin päivän kuluttua niin tämmöinen assistenttitutkija tuolla, tuolta Aaltoon yliopistolta että, viittasi, että kahden viikon, sisään, kahden viikon ajan sisällä tai kuluessa, miten se nyt englanninkielisen lauseen kääntää, niin asiat muuttuu paljon pelottavammiksi. Jos tämä lause on teitä pelottanut, niin kohta oikeasti pelottaa. On se viesti, mikä sieltä tuli, ja sehän on todella uhkaavaa. Mitä ajatuksia tai tunteet sit, muuten sulla heräs, kun näkisit tätä viestiä? No, mä oon saanut aika paljon tämmöisiä uhkausviestejä. Eilen tein sen päätöksen ensimmäistä kertaa, että julkaisen tämän, vaikka se tietysti oli julkinen tämän ihmisen omalla sosiaalisella medialla, mutta mä nyt ajattelin, että tehdään näistä julkisia. Että heti vain jos pystyn tunnistamaan ihmisen nimen siitä, joka sen on lähettänyt, niin julkaisen sen ja sen takia, että mitä näitä nyt turhaan piilottelemaan. Yksi syy, minkä takia mä en ole tällaista aikaisemmin tehnyt, on se, että pieni pelko on, että nämä ihmiset niin agitoituu vielä enemmän ja saa sinusta, tai siis tällä kertaa minusta tämmöisen niin kuin, vastustajan omaan päähänsä ja sehän voi olla niin kuin, fyysisesti harmillista itselleni, jonka takia en ole näitä aikaisemmin julkaissut. Kuinka paljon tämmöisiä vastaavia viestejä sitten on nyt, tai olet kuullut, että olisi tullut nyt tämän Hamasin tuoreimman hyökkäyksen jälkeen? Että et siinä missä se tilanne Israelissa on eskaloitunut, niin onko tämmöistä vastaavanlaista eskalaatiota tapahtunut sitten ihan, ihan Suomessa, jos miettii tämmöisellä verbaalisella tasolla? No kyllähän noissa ensimmäisissä palestinalaisyhdistysten järjestämissä mielenosoituksissa nimettiin nimeltä Suomen juutalaisia ja yhdessä kerrottiin, että tämmöisiä valheita, kun tähän olisi ollut 60-70-luvulla tappamassa palestinalaisia, mikä siis ei pidä paikkaansa, mutta on valtavan agitoivaa, että sen voi varmaan kuka tahansa ymmärtää. Ja ongelmahan on se, että nämä palestinalaismieliset mielenosoitukset, niiden niin luonne ei ole rauhallinen – No, niiden luonne on olla hirveän agitoivia ja saada ihmiset kuohuksiin. Mutta jos sä katsot näitä Israelin puolesta olevia mielenosoituksia, niin hän on semmoisia niin kumpaa festivaaleja, että hän, niin kuin porukka halailee ja laulaa ja se on semmoista niin oikeasti todella rauhallista ja rauhanomaista. Ja sen takia mä en niistä mitenkään huolissani niin ole, että siellä kellekään olisi mitään vaaraa tai ongelmaa olla niissä mukana, vaikka olisi eri mieltäkin. Mutta näissä mielisissä mielenosoituksissa, niin esimerkiksi Nehän vaikuttaa myös mei meidän tu koke kokemaan turvan tunteeseen, eduskunnan rappusilla oli muutama viikko takaperin mielenosoitus, siis olin puolesta, ne heitettiin kiviä. Niin tota, on, se, on se aika turvatonta olla, olla tavallaan tämmöisen niin kuin länsimaisen demokratian ö, yhteydessä jollain tasolla koettuna tai kuviteltuna, niin ei se, ei se niin kuin turvallista ole. Mm. No, onko nyt Aalto sitten vielä esimerkiksi suhun päin ollut yhteydessä tämän tuoreimman keissin suhteen? Ei laittoivat twiittiin, vaan vastauksen että tutkivat, tutkivat asiaa ja ottavat tällaiset asiat niin kuin vakavasti. En muista tarkkaista sanamuotoa, mutta, mutta minkä takia tästä niin Aalto-yliopisto nousee esiin on se, että se ensimmäinen mielestys oli heidän alueellaan. Toisekseen tämä ihminen, joka tämän ikävän viestin Laittoi sosiaaliseen mediaansa, niin on heidän työntekijänsä. Ja sitten vielä, että siinä uhattiin, että ilmapiiri muuttuu todella epämiellyttäväksi Aalto-yliopistolla. Ja aikaisemmin jo minun on ollut yhteydessä juutalaiset ja israelaiset opiskelijat eri suomalaisista yliopistoista, jotka kokevat, että he, he, heidän, niin kuin, he, heidän ö, olotilansa on, noissa, on yliopistossa erittäin, epämiellyttävä tällä hetkellä, johtuen siitä, että on arabimaista tulleita opiskelijoita tai äärivasemmistolaismielisiä, joko professoreita tai, tai, opiskelijoita, jotka tekee heidän olonsa todella epämukavaksi ja epämiellyttäväksi. Mm, joo, mä itse nyt luen vielä tämän Aalto-yliopiston twiitin. kysyn itsekin heiltä, että onko heillä jotain, jotain tota kantaa tähän näin, ja sanovat, että, että nyt tulee tämä twiitti. Fitti sitten julkisena ulos, eli aalto ei suvaitse yhteisössään minkälaista vihapuhetta, häirintää tai uhkailua. Meillä on selkeä toimintamalli, jos sellaista on havaittu tai yliopiston eettisiä periaatteita rikottu. Selvitämme tätä asiaa mahdollisimman nopeasti. Prosessi on jo käynnistynyt. Lähetin myös kutsun Aallon viestintää, että jos sieltä joku olisi päässyt tänne paikan päälle, tosin ymmärtää, että koska tämä tuli nyt sitten 12 vai 13 tunnin vartusajalla, niin nopeasti voi olla hyvin vaikea saada, saada tuota ketään paikan päälle, että se on täysin, täysin ymmärrettävää. Ää, mitä sä itse ajattelet tästä alon vastauksesta? Se on aika tyypillinen tämmöinen niin kuin julkishallinnollisen organisaation vastaus, että tutkivat ennen kuin hutkivat niin sanotusti. Toki Aalto-yliopiston osalta tämä on ää, erityisen negatiivista, koska jo vuonna 2016 siellä oli tämmöinen työntekijä heillä, joka laittoi sosiaaliseen mediaansa paljon negatiivista asiaa Israelista ja juutalaisista. Että tuota, siellä on vähän tällaista nyt sitten historiaa tähän suhteen, ja juuri tuo, tuosta yliopistosta minun on ollut yhteydessä opiskelijat erityisen paljon, jotka kokevat, että siellä ei puututa tällaiseen niin kuin, vihaan tai toisten, toisten niin kuin, ulos sulkemiseen etnisen taustan vuoksi juuri ollenkaan. ja otetaan niin kuin, vakavasti. Jos pohditaan sitten tämmöistä antisemitismia suomalaisissa instituutioissa, niin onko se nimenomaan nyt yliopistot, mitkä sitten nousee tässä selkeästi esille? Kyllä, kyllä se selvästi on tällaisesta yliopiston maailmasta, kun tutkitaan lähi-idän politiikkaa tai muuta, niin on omaksuttu hyvin vahvasti tämmöinen vasemmistolainen palestinalaisnarratiivi, joissa kuvataan Israel miehittäjänä, miehittäjänä ja kolonialistina. Kun taas totuushan on täysin päinvastainen, että ensinnäkin, ja sitten se, että siellä puhutaan usein siitä, että Israel on perustettu holokaustin johdosta, kun taas ensimmäiset niin kuin modernin Israelin ajan juutalaiskaupungit perustettiin jo 1800-luvun puolessa välissä suurin piirtein. Eli se ei niin liity holokaustiin, vaan se liittyy siihen, että juutalainen kansa on sen alueen alkuperäiskansa, joka on karkotettu sieltä alueelta raan väkivallan voimalla, Satoja satoja vuosia aikaisemmin toki siellä on koko sen ajan asunut juutalainen ja kristitty vähemmistö, vaikka se on ollut muslimienemmistöinen alue siitä lähtien. Ja juutalainen kansa ja Israel niin oli ensimmäinen tämmöinen dekolonialisointi, eli siis ainoa kolonisoitu alue, joka on palautettu alkuperäiselle kansalleen, jossa puhutaan alkuperäistä kieltä. Ja se on alkuperäisellä nimellään vieläkin sen valtio niin mä en ymmärrä ollenkaan puheita tämmöistä kolonialismista, se on ihan höpöä. Mm, niin tässä varmaan tulee just se, että, että kuinka pitkälle sen, tai että mistä pisteestä sitä historiaa sitten lähtee tarkastelemaan, ja mikä on, mikä on kunkin ryhmän tai kenenkin mielestä sitten semmoinen oikeudenmukainen äh, referenssipiste, että mihin se Joo, pitäisi suhtautua. Joo on totta, mä ymmärrän sen äh, tietysti, mutta tosiasia on se, että Israelin valtio on olemassa, juutalaiset asuu sillä alueella ja ne, jotka ei hyväksy sitä, niin mun mielestä heillä ei enää ole oikeutta koska siellä se asia ja se valtio on todellisuutta. Eli jos sä sanot jotain muuta, niin hyvin, hyvin, hyvin nopeasti ollaan sillä alueella, että lähdetään sille kansanmurhalinjalle, jota Hamas edes, jonka puolesta Hamas puhuu. Ja jotain ne on toteuttanut käytännössä. Ja on sanonut, että he tulevat jatkamaan asiaa pogromeita jatkossa jatkuvasti, kunnes juutalaisista päästään. Eli se ei ole mikään vastarintaliike, se ei ole mikään rauhanliike. Se on ihan sama kuin ISIS. Ja nyt jotkut tutkijat on julkaissut aineistoa sitä, että on siinä vähän niin kuin jotain teologisia ja muita eroavaisuuksia, mutta hei, ihan oikeasti, lähdetäänkö me nyt katselemaan sitä, että missä asennossa se, se niin kuin telotusveitsi on, että onko se Hamas vai ISIS, kun lopputulos on kuitenkin ihan sama, että siviileitä teurastetaan. Ja jopa kun mä oon näitä, näitä Instagramissa näitä haastatteluvideoita, missä näitä kinjainetta että joita niitä kuulustellaan, niin on kysytty sitten, näytetty niin kuin ISISin tekemiä niin kuin veritekoja. Ne, ne on sanonut siinä, että nämä on ihan lällyjä, mehän tehdään paljon pahempia. Että tota, et he, niin heillä on jopa semmoinen aspiraatio, että he haluavat olla pahempi kuin ISIS ja haluavat luoda tämmöistä kalifaattia. Niin se, että se nähdään tämmöisenä niin vapautusliikkeenä, on itsensä huijaamista ihan totaalisesti. Ja Israel on Hamasille ihan vaan välipala ennen aamiaista. Ja he aikovat rakentaa maailmanlaajuisen kalifaatin. Se on näiden julki julkipuhuttu tavoite. Ja välitavoite on päästä eroon Israelista, palestinalaisalueista ja muista, ja luoda sellainen islamilainen valtio sille alueelle, jossa vähemmistöillä ei ole mitään sijaan. Mitä se veikkaat, että nyt jos ajattelee tätä tuoreinta iskua, seitsemän, seitsemännen päivän iskua, niin tieskö Hamas kuitenkin, että Israel tulee vastaamaan siihen semmoisella voimalla kuin miten se on nyt tähän mennessä vastannut? No mä en ole äh, sotataidon asiantuntija, Äm, enkä lähidään tämmöisen niin kuin sotatoimien muiden asioiden niin kuin asiantuntija, mutta jos mä nyt maallikkona kommentoin, kommentoin tätä asiaa niin kuin kuka tahansa suomalainen, niin voidaan lähteä varmaan siitä oletuksesta, että 7. lokakuuta mennessä, aina kun Israel oli kostanut Hamasin tekemiä tai Fatahin tekemiä iskuja tai islamilaisen jihadin tai Akassan prikaatit tai niitä nyt löytyy. Niin ne olivat sitten jonkun ajan päästä lopettaneet, koska kansainvälinen paine oli kasvanut liian suureksi. Hamasan tekee sitä, että ne julkaisee ihan päästä, päästä revittyjä tuota, tilastoja, joita sitten ensin WHO ja YK ja muut toistaa, sitten media rupeaa toistaa niitä, jonka jälkeen ne on totta, kunnes sitten homma päättyy ja päästään katsomaan, mikä on tilanne oikeasti, niin ne luvut on paljon, paljon pienempi. Että tämä sairaala, tai mukana sisä olisi pitänyt pommittaa, mutta se olikin Hamasin tai islamilaisen jihadin oma raketti, joka tippui siihen, ensin sanottiin 500 uhrista, puhuttiin tuhannesta uhrista, ja nyt itse asiassa onkin ollut kymmenen uhria. Toki siinä on kymmenen uhria liikaa, en, en sitä sano, se on ihan, ihan, selvä juttu. Mutta kyllä tämä disinformaatio, sen ainoa tarkoitus on saada Israel lopettamaan nämä sotatoimet, jotta Vuoden päästä, kahden vuoden päästä, kolmen vuoden päästä voidaan olla samassa pisteessä, taas päästään tappamaan israelilaisia sivileitä. Kyllähän se nyt Israelille aukesi, kun se tämä niinku isku oli niin menestyksikäs, niin se ehkä jopa heidät itsensä yllätti nämä Hamasin taistelijat. Enhän pääsi teurastamaan niinku sivilejä ihan vapaasti monta tuntia, jossain tapauksessa jopa kaksi päivää. Niin Se, is, se iskus tuli niin valtavan verinen, että se muutti tilannekuvaa Israelissa. Se muutti tilannekuvaa poliittisessa keskiössä, poliittisella, poliittisessa oikeistossa, poliittisessa vasemmistossa jopa, siis keskiön vasemmistossa, keskiön oikeistossa siihen, että ymmärrettiin, että, että Herra Jumala, Tissailähän ei ole ketään kenen kanssa neuvotella. Että jos ei ne tee asialle jotain, niin kohta siellä kuolee lisää siviilejä. Ja sitten kun siellä siviilit on tapettu, niin ne rupeaa siirtyä meidän siviileihin. Niin tämä ymmärrys ja tämä ketju on muuttunut erityisesti Euroopan unionissa, kaikissa muissa maissa paitsi Irlannissa, on muuttanut sitä poliittista diskurssia. Ihan, ihan valtavasti on suorastaan tämmöinen niin paradigman muutos. Että enää ei tarvitse hirveästi selitellä sitä, kun sanoo, että ei siellä ole mikään vastarintaliike, vaan siellä on murhanhimoisia tappajia, piste jotka mieluummin tappaa sivileitä kuin sotilaita. Niin, kyllä tässä jotenkin näyttää ihan selkeästi siltä, että, että Hamas tällä iskulla, tai että se nimenomaan oli kohdistettu sivileihin, sen oli tarkoitus olla mahdollisimman verinen. Ja sitten jos miettii, että Hamas itsehän myös kuvasi näitä iskuja ja sitten pisti sitä materiaalia eteenpäin samassa. nimenomaan sillä haluttiin viestiä. ja tästä päästäänkin tähän seuraavaan johonkin asiaan, joka on mua mietityttänyt. Eli se, joskus aikoinaan miettinyt sitä, että miksi holokausti kiistetään? Siitähän on kuva-aineistoa ja todistusaineistoa ja papereita ja kaikkea löytyy ja jopa uhrejakin löytyy ja valtavia määriä ja syylliset itse on kertonut, että he ovat tehneet näitä asioita, mutta silti sitä kiistetään. On puhuttu keksimisestä ja epätosista asioista ja mahdottomuuksista ja näin. Ja nyt kun tämä Hamasin taistelijat kuvas kehokameroilla, GoPro-kameroilla, anteeksi nimesin sen merkin, ei ole tarkoitus tässä yhteydessä nimetä, mutta näin, niillä silti kuitenkin kuvas siellä näitä murhia, tappamisia, silvottu vatsoja auki ja mitä kaikkea hirveitä siellä on tehty ja laitettu vauvoja uuniin ja mitä kaikkea, niin silti on ihmiset, jotka kiistää sen. Sanoit, että ei, ei ne on mitään Tiedä mistä sä puhut? Ja tota, tämä niin korvien sulkeminen ja silmän sulkeminen tältä väkivalta varmaan on ihan inhimillinen reaktio. Mutta toisaalta mun mielestä sitten ei pitäisi mennä mihinkään pro palestinaisen mielenosoituksiin, jos ei tiedä, mistä on edes kysymys. Ja kuinka hirveitä tragedioita siellä on tahallaan tehty. Nyt sitten monet on nostanut esille sen, mutta, mutta miksi Israel sitten pommittaa ja siellä kuolee lapsia ja näin päin pois. Se on totta. Siellä kuolee lapsia. Ja onko se vastaus ollut, ollut niin kuin suhteellinen? Mutta niin ikävää kun se onkin, ja se on todella ikävää ja hirveätä, niin kansainvälisen lain, sota, lain mukainen so, sotatila, kun katsotaan, niin suhteellisuus ei tarkoita sitä, että jos, jos sulta on tapettu tuhat, sä saat tappaa vain tuhat. Ja tässä Israel tietysti pyrkii tappamaan niitä taistelijoita. Niin suhteellisuus on siis sitä, onko se sotatoimi sellainen, että suhteessa pystyt minimoimaan siviilien uhrien määrä. Siitä puhutaan niin kuin kansainvälisen laissa tässä suhteellisuudesta. Että muun mm. muassa toimittajat ja ympäri maailmaa käytetään vähän niin kuin väärin. Toki olen siis sitä mieltä, että kenenkään ei pitäisi kuolla tämän konfliktin takia. Mutta toisaalta myös ymmärrän sen, että se on tosi vaikea tilanne. Et kun ne niinku raahaa niitä siviilejä ja jopa on ampunut pois läht, pakenevia siviileitä, mitä Hamas on tehnyt, niin menee vähän hankalaksi Soti menee, jos se sotiminen, jos se ei, tota, jos ei, ei mihinkään pysty iskemään. Et toi, et kyllä siellä on rakennettu ihan tahallaan semmoinen infrastruktuuri, joka maksimoi siviiliuhrit. Se on, sen Hamas on tehnyt ihan tieten tahtoen. Ja kyllä jokainen kuollut siviili Gaasassa on, menee ihan täysin Hamasin piikkiin. Niin tässä on just se tilanne, että sitten Hamas pystyy hyödyntämään kuolleita palestinalaisia tai kuolleita gaasalaisia sitten omassa propagandassaan. Pystyy ja, aikoo ja aikoja tekee. Sehän on sitten modus operandi niin hän on ilmoittanut, että no jos yksi tämä Hamasin yksi johtaja ilmoitti haastattelusta tästä taanoin, että jos Kambodjassa kuoli 6 miljoonaa ja siellä täällä, kun olin X miljoonaa ja mitä nyt kaikki vastarintaliikkeet hän nyt nimeskään, niin hän sanoi, että sittenhän te voitte ihan hyvin kuolla kanssa, että tämä on ihan pikku juttu, että hinta maksaa teidän vapaudesta. Ja nehän niin kuin, on rakentanut sen liik liikkeen sillä lailla, että he maksimoi siviiliuhrit vastapuolella ja siviiliuhrit omalla puolella. Ja se tietysti hyödyttää he se heidän johtoaan hyvinkin vahvasti. Siellä on miljonäärejä ja miljardöörejä ja mitä kaikkea siellä on, jotka ka kaapii itselleen avustusrahoja että todella, todella synkästä, hyvin synkästä liikkeestä puhutaan. Ja toisaalta voidaan miettiä tätä niin kuin länsimaista katsantokantaa, että kun Mosulissa kurdit taisteli isisiä vastaan ja siellä oli siviilejä jaloissa, niin ketään ei kiinnostanut. Kukaan ei protestoinut, kukaan ei valittanut. Ja jopa kun sudanista tapetaan muslimit tappaa muslimeita, niin ketään ei kiinnosta, kukaan ei protestoi, kukaan ei kävele kadulla. Eli tänä päivänäkään kävele kukaan kadulla. Mutta heti kun siellä on Israel, niin tämä niin kaksinaismoralismin Keihäänkärki nousee pystyyn ja lähdetään kadulle protestoimaan ja mä pidän sitä niin kuin tosi hämmentävänä. Nyt sitten nostetaan esille tätä whataboutismia, että niin ja yritätte vaan puhua muista konflikteista, yritätte niin hiljentää tämän niin kuin Israelin ja palestinaisten välisen konfliktin. Ei, mutta pitää ymmärtää se, että kun jotain tiettyä valtioita katsotaan aivan eri mittatikulla kuin muita valtioita, niin kyllä silloin voidaan puhua antisemitismistä. Niin tuo on yksi sellainen asia, mistä itse asiassa just eilen vai toissapäivänä tuli yhdessä jaksossa keskusteltua, että menekö se niin, että Israel, Israelilta tietyissä mielessä odotetaan jotenkin korkeampia eettis, tai korkeampien eettisten standardien noudattamista? Että menekö, menekö se jotenkin niin, että jos Israel lähtökohtaisesti sit nähdään tämmöisenä sivistyneenä valtiona, niin silloin jotenkin ajatellaan, että, että silloin semmoiselta valtiolta jotenkin voisi tai pitääkin odottaa enemmän kuin esimerkiksi terroristiryhmiltä? Joo, toi on hyvä, hyvä kysymys ja usein puolin ja toisin verrataan tätä niin kuin Venäjän ja Ukrainan sotaa ja palestinaista näkee itseään vähän niin kuin ukrainalaisina ja kun tietysti myös israelilaiset näkee itseään vähän niin kuin ukrainalaisina, koska kaikki ymmärtää niitä ukrainalaisia, koska Venäjä on niin kuin yleisesti hyväksytty tämmöisen pahan akselin jäseneksi ja tuota, siinä suhteessa, niin kun katsotaan tätä niin Israel-Palestiina-kriisiä, niin on totta, että monet jotenkin vähän jopa ilkeämielisestikin odottaa Israelilta jotain negatiivista. Osittain siinä on varmaan tämmöinen niin kuin latentti tai aktiivinen antisemitismi takana. Osittain siinä on se, niin kuin tavallaan niin kuin halutaan näyttää, että jos, jos mä olisin vaikka muslimi, joka asuisi vaikka Tunisiassa tai Libyassa tai Libanonissa, jotka on kaikki kohtuullisen epäonnistuneita valtioita, joissa johtoon ei voi luottaa, ei, ei, talous ei kukoista, ihmisoikeudet on niin kuin puutteellisia, niin yhtäkkiä tulee heidän näkemyksensä mukaan Euroopasta porukkaa, jotka luovat uuden valtion sinne ja tokihan Israelin valtiosta. 45 prosenttia on misrahi juutalaiset, jotka siis näitä lähi alueen juutalaisia, Marokko, Tunisia, Libya, Libanon, Irak, Iran, you name it. niitä riittää. Niin yhtäkkiä onkin semmoinen porukka, jotka saakin valtion toimimaan. Siellä onkin demokratia. Siellä onkin jopa arabit saa samat oikeudet kaikki muut. Lähdetään sille diskurssin linjalle ja sanotaan, että ei, että hän arabeilla ole ja sehän on apartheid ja näin. Ja hassu juttu onkin se, että jopa niin kuin Helsingin yliopiston tutkijat sanovat, on sanonut sitä, ja Amnesty on sanonut, että Israelissa on apartheid-järjestelmä. Mutta mihin, se, mihin, mihin sitä apartheid-syytöstä kohdistetaan? Siihen, että kun Israel luokittelee näitä Palestinan alueita ja, ja, siellä kohtelee niin kuin ihmisiä sillä jotenkin niin kuin huonosti ja, ja, on eri tason kortteja ja näin päin pois. Mutta eihän ne ole Israelin kansalaisia ollenkaan. Ja jos Israelin arabit, niillä on ö, tuomareita, lääkäreitä, hävittäjä, lentokoneen ohjaaja, armeijan sotilaita, kansanedustajia, hallituksen jäseniä. Israelin edellinen hallitus oli myös siellä arabiministereitä. Arabi, Arabi, niin mikä aparteellinen sellainen niin kuin on? Eihän no, se ole. Mä veikkaan, että tuossa nimenomaan se kritiikki, jos nyt itse miettii, että miten, miltä se vaikuttaa, niin usein kohdistuu nimenomaan siihen, että et, et vaikka sitten Israelin kansalaisia – ei kohdaltaisi samalla tavalla epäreilusti, niin sitten se ongelma nimenomaan juontaa juurensa siitä, että koska kaikki sitten ei ole kansalaisia ja kaikilla ei ole sitten samoja oikeuksia. Mä veikkaan, että tämä on semmoinen, tai voisi olla semmoinen selitys. Eikö se ole rakia? lähtökohta kaikessa, että jos mä menen Tel Avivin lentokentälle, mulla ei ole Israelin passia, niin mun kestää hemmetin he paljon kauemmin päästä läpi passia tarkastukset kuin Israelin kansalaisilla. Enkä mä nyt näe sitä mitenkään niin syrjintää, että mä koen, että mä oon mitenkään kakkosluokan ihminen siellä, vaikka turvallisuussyistä muun kohdistetaan ihan eri tason toimenpiteitä ja kyselyitä ja haastatteluita mennessä ja tullessa, kuin mitä israelilaisiin kohdistetaan. En mä koe, että se on rasismia, hmm. vaan koska mä oon suomalainen. Et tota, kyllähän siinä on paljon tarkoitushakuisuutta. Kyllähän kaikki oikeasti niin kuin syvällä sydämessään ymmärtää, että syy siihen on turvallisuus. Me tiedetään, että se on turvallisuus syynä, koska ennen 1993 vuotta 1993 ei ollut tämmöisiä toimenpiteitä juurikaan. Ei ollut muureja, ei ollut, ei ollut tämmöisiä niin suljettuja alueita ollenkaan läheskään samassa mittakaavassa. Mutta sitten kun Oslo-sopimukset tehtiin 1993 ja PLO ää, toi ulkomailta kahden kanssa terroristeja sinne länsirannalle ja Gaasaan ja alkoi nämä intifadat ja toinen intifada 2000-luvun alussa, niin israelilaisten tämä niin kuin käsitys turvallisuudesta heikkeni niin rajusti ja 2005, kun he vetäytyi Gaasasta, jolloin minä itse silloin asuin Israelissa vuoden verran, just juuri silloin, kun Gaasasta vetäytyivät, se oli hirveän vaikeaa kaikki, koko israelaiselle yhteiskunnalle, niin silloin lähti tämä niin Israelin vasemmiston ja liberaali, liberaalisiiven alamäki, kun silloin tajuttiin, että ei, ei, ei hitsi, jos me annetaan noille niin kuin omaa valtioon, ne ampuu meitä raketteilla ja tappaa meitä sieltä. Tehän tästä tule mitään. Ja sen takia tämä Israelin oikeisto on lähtenyt niin kovaan kasvuun. Koska se toivo kuoli 2005, kun Gaasasta piti tulla lähiden Singapore, minä olisin ainakin sellaisen luonne, jos olisin itse Gaasalainen. Mutta siitä tulikin tämmöinen kuolemaan tehdas. Ja, ja niin kuin ne haluaa ylläpitää, ne tahallaan loi siitä sellaisen niin pakolaisalueen, vaikka sen ei tarvitsisi olla ollenkaan sellainen. Mm, niin sitten yksi semmoinen, jos miettii. Tätä kansainvälistä kritiikkiä Israelia kohtaan, niin siihen taas liittyy just tämä Gaasan, Gaasan saarto, jos voisi sanoa näin. mun tuntuu, että joskin se on ihan mielenkiintoista, että, että minkä takia hyvin usein siinä sitten se syyttävä sormi osoittaa erityisesti Israelia, vaikka samanaikaisesti myös sit Egypti pitää rajaa kiinni. Ja se on, on hyvä kysymys ja olen tota, miettinyt sitä paljon. Me ensinnäkin katsotaan, sit katsotaan vaikka valtion toimintaa, minkä tahansa valtion toimintaa. Niin eihän Suomi ö, nurkkaa vaikka tämän Venäjän alueita jollain muureilla tai muilla tai estää mitään kulkuja. Miksi? Koska se maksaa. Se on niin kuin, eihän se ole poliittisesti suosittu lähteä tekemään toimenpiteitä, jos se ei mitään järkeä. Eli toisin sanoen tämä Gaasan saartaminen, mitä ne tekee, niin, on, on niin kuin, siinä on syy turvallisuuskuva joka, että jos sinne päästään vapaasti tavaraa virtaamaan, niin sitten lähtee siveleitä henkiä niin todella suurissa määrin. Jos ne pystyy niin kun, saarossa rakentamaan noin monta rakettia, tuhansia raketteja, pystyy suunnittelemaan noin hyviä operaatioita, niin mitä se olisi sitten, jos sitä ei saarettaisi? Ja tuota, tässä on tästä tämä kaksinaismoralismi, eli siis joo, Egypti saa tehdä mitä huvittaa, koska se on muslimivaltio ja ihmistä ei odota siltä kauheasti ilmeisesti. Ja mitä mä pidän, pidän tosi räikeänä, se on itse asiassa semmoista kulttuuriimperialismia, että muslimivaltiolta ei odoteta juuri suuria. Mun mielestä Egypti kykenee vaikka mihin, jos ne vaan haluaisi. Samalla lailla Gaasan alueen ihmiset kykenee vaikka mihin, jos ne vaan haluaisi. Mutta kun niillä on niin fiksaatio tästä sen alueen ainoasta juutalaisvaltiosta, että se ei saa olla olemassa. Siellä ei saa puhua hebreää, siellä ei saa olla juutalaisia. Niin tota, se johtaa tällaiseen niin kuin, todella omituiseen tilanteeseen. Esimerkiksi on puhuttu siitä, että Jerusalemin pitäisi olla niin kuin kaikkien kansojen sellainen vapaa alue, jonne voisi kaikki kansat tulla ja mennä rukoilla vapaasti. Mutta hei, halua, se on sellainen. Siellä pystyy täällä kaikki kansat rukoilemaan. Siellä on muslimeita, kristittyjä, juutalaisia, vaikka mormoonia, vaikka mitä, jotka saa rukoilla ihan vapaasti siellä. Niin tavallaan halutaan jotain sellaista, joka on jo. Mutta se taas johtuu ei ole käyty Israelissa. Jos et ole käynyt Israelissa, et tiedä, että Israelin arabit on ihan missä vaan. Sä voi käydä istu puiston penkillä ja syödä jäätelöä ja siellä joku arabi vetää maton esiin ja, ja, rukoilee. Ja sitten joku juutalainen pistää viitan päälle ja rupeaa rukoilemaan. Tai koptikristit kävelee ohi matkalla omaan kirkkoonsa. Niin se, niin se yhteiselo, mitä siellä on, niin ei Euroopassa ole missään. Koska kun sä vedät huntu päällä tai kipaa päällä tai, tai, koptilakki päällä, niin ketään ei kiinnosta. Kukaan ei edes katso suhun päin. Koska on sellainen asia, johon ihmiset on niin tottuneita. Mutta tuntuu, että tähän Israelin sisäiseen tilanteeseen voisi vielä pikkasen myöhemmin tässä porissa palata. Sen, sen kyllä voisi sanoa, että mitä esimerkiksi tähän Egyptin ja Gaasan väliseen rajan tulee, niin yksi mitä on lukenut tai kuullut, että se syy, minkä takia Egypti, tai yksi syystä, minkä takia Egypti pitää sen kiinni, on se, että jos sitten taas näitä Hamasin taistelijoita tulisi selkeästi enemmän Egyptin puolelle, niin silloin jos Egyptistä sitten taas lähetettäisiin raketteja Israelin, niin silloin Israel tulisi vastaamaan niihin myös sotilaallisella voimalla. Ja sitten taas Egypti luonnollisestikaan ei halua, että Israel sitten iskisi egyptiläisiin kohteisiin, minkä Israel sitten itse kuitenkin katsoisi, katsoisi omaksi oikeudekseen, jos jos niitä raketteja sitten Egyptin alueelta tulisi. Eli periaatteessa tässä on kysymys, kysymys sitten myös Egyptin omasta turvallisuudesta. Niin ei halua luoda uutta Libanonia käytännössä. Mm. Mutta joo, voisi tosiaan nyt, nyt palata vielä tähän ihan jakson otsikkoon ja antisemitismiin suomalaisissa instituutioissa ja nyt nimenomaan sitten yliopistoissa, niin vielä vähän tarkemmin sitä, että, että minkälaisia, minkälaisia tota, kertomuksia sä nyt oot sitten kuullut näiltä Suomessa olevilta opiskelijoilta? No sitä, että kun juutalainen opiskelija, joka on joko tai israelainen, myös tulee huoneeseen, niin sieltä lähtee ö, lähitä taustaa, niin muslimi kävelee ulos. Tai jos on töissä, niin ei, ei suosta puhumaan tai, ei, tai niin kuin sulkee ulkopuolelle tai teet. Se on semmoista, niin kuin, se on semmoista niin kuin, tavallaan hiljaista rasismia, mitä siellä tehdään. Ja siihen mä ymmärrän, että siihen on varmaan vaikea puuttua, niin kauan kuin ketään ei lyödä päähän pesäpalomailla, niin se on niin kuin vähän hankala näyttää toteen. Mutta silti se on semmoinen asia, johon johon yliopistot, vaikka ne on sitoutuneita niin turvalliseen tilaan, niin totuus on se, että se ei ole turvallinen tila kaikille. Ja nämä ihmiset, joita syrjitään siellä, ne ei halua tehdä näistä hirveitä numeroita. Mä oon sanonut, että anna mulle sen ihmisen nimi, mä oon yhteydessä sinne yliopistoon, niin ei halua, koska ne pelkää niitä seuraamuksia siellä. Eli ne pelkää kostotoimenpiteitä sieltä henkilökunnalta ja muita opiskelijoilta, niin ne halua tehdä näistä asioista niin numeroa. Siis pelkäävät kostotoimenpiteitä henkilökunnalta? No siellä on, jos on joku ihminen, joka on pro-palestinalainen tai tai lähidestä kotoisin ova ihminen, joka on henkilökuntaa. Ja jos tällaista ihmistä valita, niin siitä saattaa olla sulle seurauksia siellä. Mitä, se, mitä ne sitten onkaan, niin tiedä, koska en ole siellä itse paikalla, mutta mä vaikka, niin kuin, en mä tiedä, epämiellyttäviä kohtaamisia käytävällä, sekin, sekin riittää, että ihmiset ei halua sellaisiin niin kuin joutua. Kyllä kukaan tahansa tietää omalta työpaikalta, haluako, siellä niin kuin lähteä olemaan se hankala tyyppi. Mm, niin aivan. Mutta mitkä tahot sitten nyt oli, tai että jos miettii nyt juutalaisia vielä sitten, jotka opiskelevat suomalaisissa yliopistoissa, että mitkä on niitä tahoja, joita sitten pelätään tai joiden seura koetaan epämiellyttäväksi? Kyllä se on yliopistomaailmassa on niin kuin vasemmisto, vasemmistolaiset ihmiset ja tuota, sitten nämä niin lähidestä olevat, olevat yleensä muslimit, joiden niin kuin seuraa pelätään. Toki siellä on varmasti sellaisia, jotka ei niin kuin syri ketään ja on vain, jotka sattuu olemaan just näillä taustoilla, että sen takia on vähän niin kuin hankala lähteä yleistämään tätä asiaa, mutta nämä, nämä ihmiset, jotka on on niin kuin kiusannut toisia siellä, niin on ollut just näitä, näiltä taustalta. Onko se ollut jotain arvasta sillä, että, miksi, tai että, mikä on se asia, mikä sitten yhdistää nimenomaan näitä, näitä kahta tahoa? Se on tämä israel palestina konflikti, eli palestiinalaisista on leivottu tämmöinen modern, modernin, ajan David, joka urheasti kamppailee hirveää murhanhimoista Israelia vastaan. Ja se sitten taas johtaa Antisemitismiin ja muihin tämmöisiin asioihin, koska jos sä olisit Israelin arabi ja opiskelisit siellä yliopistolla, niin ei, ei, ei sua niin kuin, no, syrjittäisi. Se on ihan selvä, vaikka olisit Israelin kansalainen samalla tavalla kuin muutkin, mutta sä se on ok, koska sä oot arabi. Mutta jos sä oot juutalainen ja Israelista, niin silloin se on niin kuin ihan mahdoton tilanne. Niin kuinka paljon sä luulet, että antisemitismi ja Israel tai kriittisyys Israelia kohtaan sitten liittyy toisiinsa, koska voisi jotenkin ainakin tämmöisessä suomalaisessa kontekstissa ajatella, että on, on hyvin mahdollista kritisoida Israelin esimerkiksi tämmöistä siirtokuntapolitiikkaa, voidaan siitä puhua vielä vähän myöhemmin, mutta kuitenkin että on, on mahdollista kritisoida tiettyjä Israelin poliittisia toimia ilman, että ajattelisi, että Israelin valtiolla ei olisi oikeutta olla tai että, että juutalaisille pitäisi tehdä jotain? Totta kai, mutta ei, ei se silloin voi olla niin, että sä jotain sieltä kotosin olevaa opiskelija lähdet niin vainoamaan. Hmm. Ei se niin voi ilmetä. Se voi ilmetä niin, että sä sananvapauden nimissä kirjoitat lehtiin ja sosiaalisen mediaan ja vaikka minne asiasta. Se on ihan ok. Mutta mut jos mä niin on eri mieltä Kiinan politiikasta, niin mä menen raivoamaan jollekin kiinalaiselle yliopiston käytävillä. Niin, että sun näkökulmasta se menee niin, että, että sit se jotenkin kritiikki henkilöityy kuitenkin eri tavalla juutalaisille tai, niin, tai, sillä tavalla, että se sitä ilmaistaan, ilmaistaan sitten vaikka Suomen juutalaisille semmoisella tavalla, mikä tuntuu täysin jotenkin ää, järjettömältä ottaen huomioon, että, että sitten kuitenkin vaikka ihmiset, jotka asuu Suomessa, niin ei, ei, niillä ole sitten mitään vaikutusvaltaa siihen, että, että, miten Israel toimii. Vai ymmärsikö mä oikein? Joo, että joku tietty valtio vainoaa omien maidensa muslimikansalaisia, eikö niin? Vaikka nyt esimerkiksi voisi olla vaikka Kiina tai mitä nyt, on, missä vainotaan. Tai joku islaminen valtio itsekin, joka vainoaa omia kansalaisiaan. Niin tota, ei kukaan koskaan ole varmaan mennyt joillekin kiinalaiselle sanomaan, että hei, kuinka te voitte sallia tätä. Mutta silti juutalaisille sanotaan jatkuvasti tästä, vaikka oltaisiin mitä mieltä siitä niin kuin Israelin politiikasta. Se on vähän, mä oon joskus miettinyt, että voisiko vois, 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 sitä verrata siihen, että yes, Espanjassa asuu suomalaisia aurinkorannikolla. Jos Suomen pääministeri päättää niin kuin romuttaa autonsa vasaralla, niin onko nämä suomalaiset niin kuin syyllisiä siitä? Tai Sanna käskee poliisin niin kuin tyhjentää K-kaupan jostain syystä. En mitä nyt järjettömiä, ihan nyt käsit, outoja päätöksiä nyt voisi olla, joista voisit olla eri mieltä. Niin on, tuleeko kenenkään mieleen mennä, niin huutaan niille su, niin kuin Espanjan aurinkoran niin suomalaisille? Ei varmaan, eikö niin? Mutta silti ihmisten mieleen tulee se, että jos yliopistolla on, on juutalaisia tai israelaisia opiskelijoita, niin niille voi olla vihaneita, niitä voi nurkata, niitä seuraa voidaan vältellä tahallaan. Niille voidaan olla, olla niin kuin julmia mutta sitten näille muille, niin se ei niinku tule kenenkään mieleen edes. Niin mä en tiedä, liittyykö siihen, että juutalaiset sitten jotenkin nähtäisiin semmoisena selkeänä kollektiivina, että voiko siinä olla joku tämmöinen asia. Ja erityisesti, jos miettii sitten vähän pidemmän tämmöisen historiallisen, tai että jos sitä tarkastellaan laajemmin historiallisessa mielessä, niin sitten, että juutalaiset jotenkin on mielletty semmoiseksi yhdeksi yksittäiseksi kollektiiviksi. Voiko sinulla tämän tyyppisestä asiasta kyse? En usko, tai siis, koska eihän mikään kansa tai kansaryhmä ole mikään kollektiivi. Niitä esiintyy vain Star Trekissä, missä on ne borgit, jotka on kollektiivi. Että eihän niitä ole missään muualla, koska ihmiset on aina yksilöitä sitten voidaan lähteä yleistämään ja puhua niinku yleistä asiaa, mutta toki silloin ja pitää siis aina mä, mainita. Mä, mä mietin tavallaan sitä, että miten ihmiset, että vaikka siis, jo, voi just sanoa, että itse esimerkiksi on aika semmoinen äh, yksilökeskeinen maailmankuva verrattuna siihen, että itse, tai siis sillä, että pyrkii suhtautumaan itse kaikkiin ihmisiin aina yksilönä. Totta kai siis musta tuntuu, että vaikka, vaikka se olisi kuinka tavoite, niin silti ihmisillä saattaa olla aina jonkinnäköisiä omia tämmöisiä psykologisia äh, vinoomia tai, tai biaksia tai näin minusta tuntuu, että se on kuitenkin hyvä, hyvä lähtökohta. Mutta silti jos, jos miettii vain, että miten, miten ihmismieli keskimäärin toimii, niin kuitenkin meillä on taipumus, taipumus jossain määrin luoda stereotypioita ja, ja sitten luokitella ihmisiä ryhmiin, varsinkin jos ne on, jos ne on tota, ihmisiä, jotka ei kuulu meidän omaan sisäryhmään. Niin, voiko tämä olla joku sellainen, että voiko täältä löytyä jotain selittävää tekijää? Niin siis antisemitismihän ei ole samanlaista rasismia kuin muu rasismi on, vaan siinä on niin kuin eroja. Eli jos ihminen suhtautuu rasistisesti johonkin toiseen ihmiseen ihonväristä johtuen tai kansallisuudesta johtuen, kenenä syytä nyt voi etnisyydestä johtuen, niin se on yleensä sellaista niin kuin alaspäin katsovaa rasismia, että sinä olet huonompi kuin minä. Kun taas juutalaisia usein syytetään siitä, että juutalaiset kokee olevansa parempia kuin toiset. Tai on rikkaampia, tai on enemmän valtaa tai muuta. Se on, niin kuin, se on, se on niin kuin hyvin erilaista vihaa kuin mitä rasismi yleisesti ottaen on. Et siinä on jo niin tuossa vaiheessa selkeä ero. Ja monesti ihmiset. Niin kristillisessä mielessä kytketään tähän niin kuin valittu valittu ideologiaan, koska luullaan, että se tarkoittaa, että juutalaiset tulee olemaan olemassa parempia kuin muut. Itse asiassa valittu kansa tarkoittaa vähän sitä samaa kuin, että jos saat luokan edessä, enemmän hallin liitutauluja. Meillä ainakin koulussa valittiin joku oppilas putsaamaan sen liitutaulu. Jos se olisikin aina se sama oppilas. Niin jotkut oppilaat ajattelisivat, että toi olemassa, miksi aina on tuolla putsaamassa liitutaulua. Itse asiassa saattaa ajatella, että miksi helvetti on tämä koko ajan putsaamassa liitutaulua niin tämä on niinku se valittu kansa, että sulla on se tietty tehtävä, tietty rooli kansojen joukossa, juutalaisten teoriassa pitäisi toimia valona kansoille, mutta tota, välillä jos näkee pelkkää pimeyttä, niin saattaa olla, että sä oot itse se valo, eli siis mun pointti on se, että se ei ole helppo tehtävä ja se ei ole, niinku, se ei ole helppo lähtökohta. Ja jo siitä syystä tämä niinku rasismi, antisemitismi, ne ei niinku ihan täsmälleen samanlaisia ole, niin sun eroja. Toki tiedostan sen, että jos Suomessa olet musta ihminen, niin kärsit huomattavasti enemmän kuin juutalainen Suomessa kärsii. Ja kyllä Suomessa voisin, on paljon enemmän rasismia kuin antisemitismia. Ja mä voisin kyllä kuvitella, että kyllä Suomessa on siis moni ihmisiä, jotka tai no en nyt voi taas näin määrää, määrää sanoa, mutta uskaltaisin väittää, että enemmän kuin yksi joka saattaisi ajatella, että jos sitten esimerkiksi Äh, tarkastellaan vaikka maahanmuuttajien teke- tai siis rikostilastoja, joissa sitten näkyy vaikka eri, eri, väestöryhmien suhteelliset osuudet, niin sitten jotkut saattaa sen tämmöisten tilastojen pohjalta sitten leimata kaikki maahanmuuttajat tai esimerkiksi vaikka kaikki lähi tulee, tai, tai kaikki äh, johonkin, no esimerkiksi äh, jotkut saattaa ajatella hyvinkin, hyvinkin mustavalkoisesti esimerkiksi sitten vaikka muslimeista. Että et, kyllä Tosi Joo, se, on tosi, se on, tosi, onnetonta. Se on, ja mä en toivo, että ainakaan tästä keskustelusta kukaan sellaisia johtopäätöksiä vetää. Öö, toki tietyissä kulttuureissa on semmoinen hyvän kierre ja huonon kierre. Aikoinaan tutustuin semmoiseen tunisialaiseen professoriin, joka valitti mulle sitä niin negatiivisuuden kierrettä, mikä Tunisiassa on vallinnut. Että niin tavallaan siitä koulutetusta maasta, jossa on ollut huippuyliopistot ollut vielä 60-luvullakin, niin on sitten pikkuhiljaa se niin kuin, yhteiskunnan rakenne vähän niin kuin murentunut ja ollaan jouduttu sitten semmoiseen niin kuin arabikevään kautta tämmöiseen niin kuin nykytilanteeseen, mikä ei ole ehkä niin, kuin niin optimaalinen. Ja sitten ehkä ihmiset, jotka tulee sellaista tilanteessa, missä yhteiskunnan niin kuin raken, rakennuskierre, siis henkinen viretaso ei ole positiivinen tai optimaalinen, niin sitten kun ne tulee semmoiseen paikkaan, jossa pitäisi yhtäkkiä lähteä rakentamaan yhteiskuntaa eikä repiä sitä alas, mitä on tehty aikaisemmin, niin siinä voi tulla tämmöisiä kohtaanto-ongelmia Mm. Se ei välttämättä liity etnisyyteen, se voi olla jopa siihen niin kuin, juuri sen valtion, mistä he tulevat tai sen valtion sisällä olevan kaupungin sisällä tulevat ihmiset, minkä takia joku lähtisi, jos on asiat tosi hienosti ja kivasti jutut muuta kuin rakkauden takia sitten. Mm. Jos vielä palasit taas antisemitismiin Suomessa, sanoit just, että yliopistomaailmassa tuntuu sillä, että on nämä kaksi, että sitä tulee kahdelta suunnalta, Joo. niin meneekö se niin, että yhteiskunnassa laajemminkin nämä kaksi suuntaa selkeästi korostuu sitten antisemitismissa? Israelin liittyvässä antisemitismissä kyllä. Että äärioikeistohan on jakautunut. Et siellä on tämä niin tämmöinen niin Israelin vastainen ja Israelin mieleinen äärioikeisto. Ja Israelin vastainen äärioikeisto näkee niin kun, Israelin tämmöisenä niin kuin kolonialistisena hankkeena, jonka tarkoituksena on, niin kuin, on heikentää Eurooppaa ja heittää Eurooppaan niin paljon, niin paljon isla, islamilaisia kuin vain ikinä mahdollista, kun taas Israelin puolella oleva äärioikeisto näkee, että Israel on niin kuin demokratian ja länsimaisuuden linnake siellä Lähi-idässä. Tästä katsantokannasta niin kumpua sitten tämä niin kuin erilaiset reaktiot tähän Lähi-idän tilanteeseen, että tämä niin Israelin äärioikeus, mitä vaikka pohjoismainen vastarintaliike näyttelee, niin ollut tosi innoissaan tästä, että Hamas on onnistunut tappamaan niin paljon juutalaisia. Se on heille niin kuin ihan juhlanaihe. Tota, niin kuin näkee niin palestinaisessa taistelussa niin kuin globaalia juutalaisuutta vastaan. Mikä on niin aika hassua, koska tiedetään, että ihmiset ei ole kollektiivinen ja oikeastaan mitään globaalia juutalaisuutta, juutalaisuutta ei ole olemassa. Niin musta tuntuu, että on se, mihin se taas liittyy hyvinkin paljon erilaisia salaliittoteorioita. Joo, nimen, kumpaan, niin mä siitä. Se liittyy tähän niin Neuvostoliiton alkuaikoihin, jolloin, jolloin kirjoitti siellä, että nämä Sionin viisainen pöytäkirjat, joista on kummunut tämä nyky, nykyajan arabian antisemitismi ja, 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 tämä juuri viimeksi mainittu äärioikeistolaisten antisemitismi. Juuri tästä niin Sionin viisainen pöytäkirjan niin luomasta harha, harhamaailmasta. Jos sitten taas miettii, miettii tavallaan sitä nykykehitystä Suomessa, niin voiko sanoa, että että nyt näiden Hamasin iskujen myötä niin tämmöinen antisemitismi sitten olisi jotenkin selkeästi taas nostanut päätään, vai onko niin, että, että sitten näiltä kahdelta suunnalta sitä antisemitismiä on, on viime vuosien aikana ollut ihan jatkuvasti? Sitä on ollut jatkuvasti, mutta siis vähän sama kuin jos sulla olisi hana on niin täysin tai se ihan pikkasen tiputtaa, niin ei voi sanoa, että antisemitismi ei olisi ollut, toisaalta ei voi sanoa, että ollut samassa määrin kuin nyt. Ja nythän se hana on ollut tiputusvaiheessa vuoden 2019 jälkeen tähän, tähän päivään, kun taas nyt se on, hana on tässä ihan täysillä auki. Nyt, siellä, nyt, nyt tulee niin kuin antisemitismia sellaisissa määrin, mitä ei koskaan nähty vuoden 1945 jälkeen. Ja meneekö niin, että siitä nimenomaan suurin osa sitten tulee, tulee sitten joiltain yksittäisiltä muslimeilta ja vasemmistosta vai mikä, mikä tämän äärioikeisto? Nimenomaan ja äärioikeisto on ollut nyt tähän enemmän hissukseen sieltä. Se tulee ihan samalla tavalla antisemitismia kuin aina aikaisemminkin. Se ei, he eivät niin ei tee nyt enemmän kuin, kuin, ennen niin sanotusti, vaan he tekevät samaa, samaa, samaa tasoa suhteessa kuin aina aikaisemminkin. Mutta taas äärivasemmisto ja ääriislamisto on nyt ihan tulessa. että nämä on ne kaksi ihan selkeästi. ihan pääsuntaa. selkeästi. Mikä on tällä hetkellä Suomessa asuvien juutalaisten kokemus omasta turvallisuudesta? Että jos, jos ajattelee ihan tämmöistä arkipäiväistä elävää, elämää ja sitä, että missä voi liikkua, niin onko tämän suhteen sitten tapahtunut jotain muutosta? On. Kyllä sitä nyt kannattaa hyvin vahvasti miettiä, missä voi liikkua ja millä, millä lailla, millä tavalla pukeutua. että Davidin tähdet piiloon, jos, on, jos tilaa Uberilta tai Voltilta jotain, niin väärällä nimellä mieluusti, jos on tyypillisen juutalainen nimi. Tällaisia kaikki varotoimia pitää ihmiset niin tekee. Ei, kipa, ei pelkkää kipaa päässä, vaan hattu kipaan päälle ja tällaisia asioita. Sitten me, jos kipaa päässä me tietylle tiettyyn kaupungin osiin, niin kannattaa miettiä, että onko se ihan järkevää just tällä hetkellä. Sitten tämän kriisin jälkeen asiat varmasti taas normalisoituu, mutta juuri nyt tällä hetkellä, kun ihmiset on niin vihaisia ja agitoituneita, niin parempi olla varovainen. Mm. Tämä tietysti myös kuulostaa kyllä aika hurjalta, että, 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 että Suomessa nykypäivänä tilanne olisi tuommoinen, että joutuisi oman etnisen taustansa vuoksi toimimaan tällä tavalla. Se on tuollainen. Ei se olisi, vaan se on. Mm. Siis juutalaisten turvallisuuskuva on täysin erilainen kuin, kuin, niin kuin valtaväestön. Eli kun me nähdään poliisi, jossa me ollaan niin kuin oh, poliisi, kun taas muut kun näkee poliisi, on, Oi, mitä poliisi, miksi poliisi on täällä, mitä on tapahtunut näkisin jo jotenkin negatiivisena. Mielestäni se on niin kuin valtavan positiivinen asia. Mä olin kerran puhumassa tota, ruotsinkielisessä koulussa. Siellä oli ollut tämmöistä niin kuin juutalaisvitsejä. Yksi, yksi opettajista kun pyysi sinne puhumaan. Ja mä kävelin sinne kouluun ja se oli iso aukea alue keskellä metsää. Ja tota, puolessa välissä mulle tuli valtava ahdistus. Vähän niin kuin, ihan olisi tullut niin kuin sydänkohtaus. Niin kuin vahva stressireaktio. Mä mietin, mitä mulle tapahtuu. Ja mä niin kuin sain itteni kammettua sinne, sinne, sinne tota, kouluun ja pidin sen puheen ja kaikki meni ihan hyvin. Sitten jälkeenpäin mä täysin, että herra Jumala, että mullahan tuli hirveän pelkotila siitä, että siellä ei ollut vartioita, ei ollut muureja, ei ollut portteja, ei ollut poliiseja, ei ollut mitään. Siinähän voisi kuka tahansa hyökätä milloin vaan. Lapset on siellä ihan niin kuin avuttomina. Ja, ja tota, mä täysin, mun niin kuva turvallisuudesta on, on, täysin perversi. Johtuen siis siitä, että olen kasvanut juutalaisena Euroopassa 80-luvulta lähtien. Onko tämä turvallisuuskuva täysin erilainen ja muodostuu täysin erilaisista lähtökohdista kuin, kuin valtaväestö Euroopassa ja muualla? Hmm. Onko tämä antisemitismin roihahtaminen nyt ollut samanlainen ilmiö muissakin länsimaissa kuin Suomessa? Se on ollut jopa pahempi. Että, tuota, ja Berliinissä ka... ja Lontoossa ne mielenostukset ollut olleet tosi, tosi rajuja. Tuleeko se myös Euroopassa ja muissa länsimaissa nimenomaan samalta suunnalta? Sitten Joo, näissä niin tähän niin on nimenomaan niin lähilästä lähtöisin olevia ihmisiä ja, ja sitten tuosta vasemmistolla toimivia sympatisoijia, jotka tätä asiaa, niin kuin, niin kuin, josteta, jotka riehuvat tästä. Mm. Mutta et että tämä nyt olisi kuitenkin semmoinen jossain määrin, koska se on väliaikainen ilmiö, että sitten kun se Israelin operaatiokin jossain kohtaa rauhoittuu, niin sitten myös tämä tää antisemitismi rauhoittuisi sen myötä. Aktiivinen antisemitismi rauhoittuu, hmm. mutta ei se niinku alla ja piilossa oleva latentti antisemitismi tule mihinkään rauhoittumaan. Mitä sun nähdäksesi taas sille olisi jotenkin hyvä tehdä? Tai et, et mitä sä itse näet sen, että et jos sitten on, on tämmöistä piilossa olevaa antisemitismiä, niin miten, miten... Niin siis nyt on hyvä ottaa huomioon se, että antisemitismin torjuminen ei ole tärkeää sen takia, että suojellaan juutalaisia. Vaan antisemitismin torjuminen on tärkeää sen takia, että hyvin pieni demografisesti mitätön väestöryhmä saadaan pysymään suojassa. Ja se tarkoittaa siis, että silloin kaikilla on mahdollisuus tässä yhteiskunnassa olla turvassa. Eli antisemitismin ehkäisy ei ole tärkeää, että juutalaiset saadaan pysyä hengissä. Kyllä me pysytään hengissä teoriassa missä vaan. Mutta jos me halutaan Suomea ylläpitää tämmöisenä demokraattisena yhteiskuntarauhaa vaalivana valtiona, niin silloin pitää aloittaa niistä ihan pienimmistä murusista, jotta saadaan se kakku rakennettua. Mitkä sun nähdäksesi olisi sitten tehokkaimpia keinoja antisemitismin ehkäisyyn tai torjumiseen? Tehokkaimpia keinoja on tota, vihalainsäädännön teräveyttäminen, terävöittäminen, poliisille riittävien resurssien allokoiminen, tutkintaan, viharikosten ehkäisyyn, ylipäätänsä rikoksiin. Ni, nythän niin ei ole, sitten ennen 7. luokakuuta mä en ole tätä sanonut, mutta nyt mä sanon, on sitä mieltä, että kyllä niin kuin se ei toivottu maahanmuuton ehkäisy kokeiden kysymysten muiden lomassa, kun ihmiset muuttaa tänne, on, on, todella tärkeää. Voisiko tuota jotenkin tarkentaa vielä? Ei, koska mä en ole viranomainen, enkä mä tiedä, miten poliittiset prosessit oikeasti tässä maassa toimii, niin mä en osaa sitä tarkentaa, mutta koen, että jos me päästetään maahan asumaan niin ihmisiä, joiden mielestä jotkut väestöryhmät on sellaisia, että ne voitaisiin vaikka tuhota, niin sellaisia ei kannata tänne silloin päästää, oli ne silloin mitä, mitä, tahansa. Kyllä mun mielestä kaikkien asukkaiden Suomessa pitäisi ajatella, että toisilla on oikeus olla ja toisilla on oikeus elää. Toisella on oikeus ajatella, kunhan ei vahingota ketään muuta ihmistä. Mm. Entä sitten tuo vihalainsäädäntö? Tuo on semmoinen aihe, missä tässäkin puolissa on aika Viharikoslainsäädäntö, on... joo. Niin, viharikoslainsäädäntö ja ylipäänsä sitten taas erityisesti äh, tässä Porissa on aikaisemmin keskusteltu myös sit taas tästä vihapuheesta, minkä terminä tällä hetkellä voi sanoa, että on ehkä pikkasen ongelmallinen sen takia, koska Suomen lainsäädäntö nykyisellään ei vielä tunne, tunne vihapuhetta varsinaisesti. Mutta mm. onko sulla sul sitten taas noihin liittyen jotain semmoisia ajatuksia vielä? Tähän on tavallaan vähän kaksiteräinen miekka. Että toisaalta, jos, jos niin poliisilla on hirveän valtavat resurssit ja oikeudet ja, ja lainsäädäntö on hirveän niin skarppia, niin toisaalta voidaan miettiä, että voidaanko sitä käyttää sitten niin viattomia kansalaisia vastaan myös. Et, et se on tietysti tämmöisten niin libertaarien niin pelko enemmän keskusta oikeistolla. Että mit, mitä sitten tapahtuu, jos liikaa tehdään rajoituksia ja liikaa ruvetaan niin kuin rajoittamaan ihmisten elämää. Mutta se, sen tasapainon löytäminen on varmaan helpompaa silloin, kun kaikki ihmiset on jo on turvassa, kun se, että osaa vainotaan. Mm, joo, musta tuntuu, että tämä on siis vihapuhe on semmoinen teema tai ylipäänsä tämä vihalaan, viharikoksiin liittyvä lainsäädäntö, että mitä varmasti tullaan kyllä puheenjohtajassakin vielä käsittelemään enemmän. Ähm, ehkä vielä loppu, loppuun voisi sen kysyä näistä siirtokunnista taas sitten, että jos, jos sitten taas miettii siitä vinkkelistä, että ähm, vaikka siis mun käsittääkseni ne on, siis voi sanoa, että ne on moneltakin osin kiistanalaisia tai siis sillä tavalla, että, että ei, että vaikka Kansainvälinen oikeus, mun ymmärtääkseni, on, on tai kansainvälisesti on arvioitu, että, että näiden siirtokuntien perustaminen ja laajentaminen on, on, on laitonta tai kansainvälisen oikeuden vastaista. Niin, niin tota, sitten sit tietysti mielessä voi nähdä samanaikaisesti, että jos kysymys on siitä, että, että kenellä se oikeus siihen maa-alueeseen lähtökohtaisesti pitäisi olla ja sitten ne. Kiista siitä on vuosisatoja tai jopa vuosituhansia vanha, niin sit se, sit se voi olla haastava tilanne. Mutta jos, jos kuitenkin miettii nykypäivänä tai nykyaikana äh, niillä alueella elävien palestiinalaisten näkökulmasta, niin, niin toisaalta onko se ymmärrettävää sun nähdäksesi myös, että et jos sitten on perheitä, joita esimerkiksi ajetaan omista kodeistaan pois, mm. niin että se myös sitten herättää aika vahvaa vihaa ja katkeruutta Israelia kohtaan. Joo, tota, nyt pitää niin erottaa, erottaa tota, alueiden arabit ja Israelin alueiden arabit niin käsitteenä. Niin toisistaan ihmisiä menee niin reippaasti sekaisin Twitterissäkin joku haastamo kuvan tämmöiseltä niin alueelta, että katso Israelin arabeja sorretaan, mutta ei no joo, Israelin arabeja ei niin ensinnäkään. Tota, siellä on tiettyjä omistus, omistusasioita takana noissa just niin Jerusalemin alueen asioissa, mutta jos katsotaan niin siirtokuntia, kokonaisuutena niin kuin sitä koko sitä ajatusta, niin minkä takia siirtokunta on niin vahvasti osa sitä niin kuin Israelin alueen kehitystä, on se, että kun lähi-idässä, niin sulla on oikeus tiettyyn alueeseen, jos sulla on siellä niin asutusta. Jos ei sulla ole asutusta, sulla ei oikeutta sinne piste. Näin se niin käytännössä toimii. Eli jonka takia tietysti se valtio pyrkii niin maksimoimaan tulevaisuuden niin neuvotteluasetelmiaan versus minimoimaan niitä. Toimii niin kuin kuka tahansa niin kuin järkevä toimistolaisessa kiistatilanteessa. Nyt sitten, jos katsotaan vuoden 1967, niin tämä on mulle vähän hämärä tämä asia, koska tavallaanhan niin Jordanen pitäisi olla jotain sanomista, kun Jordan, Jordaniahan menetti sen niin alueen. Toisaalta voidaan katsoa sitten sitä, että onko palestinaisten itsenäistymisvaatimus, onko ne rasistisia, koska ne ei halunnut itsenäisiksi ennen 67, kun se alue kuului, kuului, juutalaisille. Nyt ne haluaa itsenäiseksi, kun siellä on juutalaisia. Miksi ne haluaa itsenäiseksi? Ei ne aikaisemmin halunnut itsenäiseksi. Niin tavallaan tämä asioita voidaan käyttää niin moneen moneen eri suuntaan. minä en ole siellä päättämässä, minä en tiedä, niin kuin, mikä olisi optimaalinen ratkaisu. Itse toivon vain, että ihmiset pystyisi elämään rauhassa. Ja jos Suomessa vuoden 1918 jälkeen oli verinen sisällissota, veli vastaan veliä ja, ja, kollega vastaan kollegaa, on onnistuttu luomaan valtio, jossa ihmiset tulee niin kuin hyvin toimeen ja on tämmöinen vauras yhteiskunta, vaikka ei ole muuta kuin puuta ja, puuta ja vettä niin kuin, niin kuin ikään kuin vietävänä lähtökohtaisesti niin kyllä silloin lähtökohtaisesti myös läheiden alueella pitäisi olla mahdollisuus luoda toimiva hyvä yhteiskunta. Itse katson, että paras keino siihen on, on israelaisen yhteiskunnan jättäminen rauhaan ja sen niin kuin elinmahdollisuuksien edesauttaminen tavalla tai toisella alueen niin mä näkisin, että se on enemmän niin kuin muiden arabivaltioiden niin kuin harteilla auttaa sitä, sitä jonkun, jonkun, jonkun vuosi tulevaa kansakuntaa ja valtiota niin kuin olemaan olemassa, mutta se ei tule koskaan olemaan olemassa, jos ei se ole demilitarisoitu alue. Se on nyt 7. lokakuuta jälkeen täysin selvää. Mm. Niin sitten jos miettii vielä yksittäisiä palestinalaisia, nyt erityisesti sit yksittäisiä vaikka gaasalaisia, Tää on yksi, tai siis puhuttiin tästä myös Levin kanssa kahdestaan aikaisemmin, että että jos, jos ajattelee, että on vaikka joku, joku semmoinen henkilö, jonka sukulaiset on aikanaan häädetty omasta kodistaan, ja jonka sitten sen lisäksi omassa lähipiirissä on useita ihmisiä, jotka on kuollut sitten joko Israelin luoteihin tai, tai Israelilaisten sotila sotilaiden luoteihin tai sitten Israelin pommeihin, niin, niin sen mun mielestä jotenkin inhimillisellä tasolla pystyy ymmärtämään, että, että minkälaisen tunnen reaktion se herä, herättää. Että vaikka sitten Ihan riippumatta siitä, että miten, miten tämän vaikka Hamasin tuoreimman hyökkäyksen, hyökkäyksen sitten näkee ja esimerkiksi, että, että ajatteleeko nyt, että Hamas on vastuussa niistä siviiliuhreista, mitä, mitä Kaasaan syntyy, vai että Israel on niistä vastuussa, niin sen yksittäisen ihmisen näkökulmasta, että se, joka sillä hetkellä on siellä paikan päällä, niin sillä tavallaan se on epärelevanttia tai sillä se ei ole merkityksellistä, että onko tämä nyt tietysti mielessä Hamasin syy vai Israelin syy. Vaan, vaan. Mun mielestä niin kuin on täysi oikeus vastarintaan. Ymmärrän katkeruuden, ymmärrän sen niin kuin ongelman, mikä siellä on, jos sukulaisia on kuollut itse kokee, että ei ole tulevaisuuden näkymää välttämättä. Se on ihan selvää. Se ei sitten varmaan kukaan niin kiistä. Kuka tahansa tekisi peritteessä samalla lailla, mutta ei silloin mennä ampumaan mummoja bussipysäkillä. Mm. Siinä on se ero. Ja kun nyt Israel ei voi tietää, etteikö se ole just se, mitä ne hautoo siellä. Tappaa lisää mummoja bussipysäkille, mitä ne tekee esimerkiksi Nerotin kaupungissa ja muissa, muissa noissa tota, kibutseissa. Niin se aiheuttaa sen, että sillä ei oikeastaan ole hirveästi väliä, että onko se tekeeksi se ihminen sen takia, että se on silloin tyylissä, että haluaa tappaa ihmisiä, vai että se on katkeroitunut vihane ja monta kymmentä vuotta kärsinyt ja tappaa ihmisiä. Mutta niitä mummoja ei saa tappaa sinne bussipysäkille piste. Mm. Musta tuntuu, että tämä on semmoinen asia, mistä kyllä ihan ylivo ylivoimainen enemmistö on samaa mieltä. Suomessa. Et niin kuin mä, mä, en ole koskaan kiistänyt sitä niin kuin oikeutta niin kuin vastarintaan. Ei sillä mun mielipiteellä olisi niin kuin yhtään mitään väliä tässä asiassa, kun ei ole sanaa valtaa suuntaan eikä toiseen. Mutta kyllä katson, ja varmaan aika iso osa maailmasta katsoo, että sieltä osa legitimiteetistä katosi 7. lokakuuta jälkeen, mm. kun nuo hirmuteot paljastuivat. Niin musta tuntuu, että on kyllä semmoinen, mikä hän selkeästi... Jos ajattelee semmoista kansainvälistä narratiivia siitä, että, että, mitä, minkälainen se tilanne on, niin kyllä noin iskut tuli. Mitäpä vastaavasti, Yhdysvalloissa on ollut, ollut, joku musta mies, joka on ollut 30 vuotta syyttömänä vankilassa. Se pääsee vapaaksi korvauksena x miljoonaa euroa tai dollaria anteeksi. Niin, ja se päättää, että se menee tappaa jengiin McDonaldsiin sen jälkeen, koska se on katkera. Onko se niin kuin... puhumaan siitä, että, että se on kärsinyt niin hirveästi. Ei. Mutta jos se menisikin vaikka poliiseja ampumaan tai jotain tällaista, niin jotka on niitä, jotka hänet syyttömästi laitto vankilaan, niin okei, jengi tajuu. Okei, no tuossa on joku syy-seurausyhteys. Samalla lailla ymmärrän sen, jos niin paistilaiset haluaa vaikka... tappaa israelaisia sotilaita, agentit, Ne on silti noin niin poikia ja siskoja ja veljiä, niin kuin kaikki muutkin, mutta mä en, niin kuin jollain tasolla pystyn niin ymmärtämään sen asian. Mutta sitä sivilien joukkoraiskausta, tappamista, äh, orjuuttamista, niin sitä mä en kyllä pysty ymmärtämään, eikä varmaan toivottavasti kukaan muukaan. Niin, joo, siis musta tuntuu, että kyllä tämä on semmoinen, minkä ylivoimainen enemmistö Suomessa tuomitsee ihan selkeästi. Että et sitten, et jos vaan yrittäisi miettiä, että mistä se voisi juontaa joidenkin kohdalla juureensa, niin sitten taas semmoinen tietynlainen aika primitiivinen, ää, voiko sitten olla myös ihan koston halu, tai lähteä siitä, että jos on sitten kokenut, että nyt, nyt sitten lainausmerkeissä, tältä meidän puolelta on tapettu siviileitä, niin sitten ikään kuin noiden toiseltakin puolelta olisi. Siinä iskussa oli ihan yhtä paljon kostonhalua kuin isillä on ollut kostonhalua. Eihän ne ei mitään kostanut. Kostanut mitä? Mitä ne on kostanut? En pysty käsittämään. Se, että ihmistä haluaa laittaa sinne jotain kostonhalua, niin se on osittain tämmöisen järjettömän raakuuden ja pahuuden inhimillistämistä, mikä mun mielestä on virhe, koska sitä ei voi inhimillistää. Mm. Niin se varmaan, musta tuntuu, että tässä on tietysti mielessä tosi hyvä, hyvä asia erottaa just se, että, että hyväksyykö jonkun asian vai pyrkiikö löytämään jonkunnäköisen semmoisen selityksen tai, tai ymmärtää, että mitä siinä tapahtuu. Ja musta tuntuu, että siinä jälkimmäisessä nimenomaan on kysymys osittain myös siitä, että, että mitä paremmin esimerkiksi terrorismiakin sitten pystyy ymmärtämään muutenkin kuin selittämällä, että se on vain ja ainoastaan pahuutta, niin se myös auttaisi ehkäisemään sitä pitkässä, pitkässä juoksussa. No, joo tota, mä luulen, että isompi syy siihen, että kuin, kuin se, että joku yksittäinen ihminen kärsii ja on niin kuin kokee, että joku on kohdallaan jossain vaiheessa väärin, niin isompi, luulen, en tiedä, mielestäni isompi sytyke muiden ihmisten tappamiseen on semmoinen oman yhteiskunnan totaalinen toimimattomuus ja korruptio. Eli jos sä oot katsonut haastattelua näitä kansalaisista, jos et sä kuulu Hamasiin, sä oot ihan pohjasakkaa siinä yhteiskunnassa. Sä oot totaalista pohjasakkaa. Jolloin on rakentanut semmoisen yhteiskunnan, jonka ainoana niin kuin tähtihetkenä on, on, on siviilien tappaminen – ja mä väitän, että olisi ollut mahdollisuuksia ihan mihin tahansa muuhun. Kun joka puolella muualla maailmaa, niin vastarintaliikeeni tapaa muita sotilaita. Miten just nyt tuossa paikassa olisi niin, niin paljon suurempi näköalattomuus kuin jossain mu muissa, anteeksi, paskaloukuissa? En pysty käsittämään. Eikä sitä varmaan pysty kukaan muukaan oikein selittämään. Niin sanot, että jos ei kuulu Hamasiin Gaasan alueella, niin on pohjasakkaa voiko toimia sit osaltaan luoda semmoisen yhteiskunnan, jossa sitten tämä sisäinen palestiinalaisten vastarinta Hamasia kohtaan on myös sit hyvin, hyvin vaikeaa. Käytännössä mahdotonta. Samalla lailla Venäjälläkin, niin ei siellä vastarinta nyt ole kauhean mahdollista. Allekirjoittaisitko semmoisen ajatuksen, että, että Hamas hyvinkin vahvasti sitten alistaa gaasalaisia ja sortaa gaasalaisia. Mm -hmm. Mun mielestä ei tarvitse allekirjoittaa, mun mielestä se on niin päivänselvä asia, täysin päivänselvä asia. Mä luulen, että siellä on aika paljonkin ihmisiä, jotka tekisi vapaa kaikkea muuta kuin kun suunnittelisi kostoa. Ja on varmaan iso osa jengistä, jotka haluaisi luoda lähinnä Singaporen, mm. jos niin annettaisiin mahdollisuus. Niin kuinka helppo sitten olisi yksittäisen kaasalaisen sanotaan gaasalaisen toisin ajattelijan, jonka sitten taas ei allekirjoita sitä Hamasen, suunnitelmaa, niin olisi poistua Gaasasta ja päätä jonnekin muualle? Kyllä ne poistuu. Mä en tiedä tarkkaan, miten se toimii. jonkun voit lahjoa siellä ja vetää jostain tunnelista ulos. Jos siinä aseita saa, niin kyllä ne saa sieltä sitten ulos. Niin. Joo, koska muuten jos miettii vaan silleen, että jos se, jos se, raja on, kiinni, niin silloin on sieltä poistuminen välttämättä. Tässä taas päästään oikeastaan siihen, siihen asiaan, että me en voi käsittää, minkä takia liberaalit liikkeet maailmalla, vaikka tämä seksuaalivähemmistöä puolustavat liberaalit ihmiset on jotenkin hamasin niin kuin puolella. Mä en voi ymmärtää, niiden elinaikaisilla sillä alueella olisi niin minuutteja ennen niin kuin olisi kidutuksen jälkeen. Miten ne voi tukea sellaista? Niin pysty käsittämään? joku semmoinen keissi, mistä on kanssa nyt viime aikoina uutisoitu taas, että, että, että joku seksuaalivähemmistöön kuuluva henkilö oli sitten painu Israelin puolelle, mutta sitten oliko se niin, että se kidnappattiin takaisin Gaasaan ja sitten tapettiin siellä. Tai no jo, jo, jotain tämän tyyppistä. Hyvin mahdollista. Tämä kuulostaa aika tyypilliseltä tarinalta. Joo. Kyllä. Minusta tuntuu, että jos tämä Israelin tilanteen tarkastelu, niin tämä on sellainen, mihin ilman muuta voisi, voisi käyttää vielä hyvinkin paljon enemmän aikaa. Mutta että jos nyt jollain tavalla vielä sitoo näitä lankoja yhteen ja ja palaa tähän anti, antisemitismiin suomalaisessa yliopistoissa, niin olisiko sulla tämän suhteen vielä jotain semmoista sanottavaa, mitä, mitä äsken ei nostamatta esiin? Joo, älkää tuoko äh, kaunoja ajatuksia ne lähi tänne Suomeen. Täällä ei ole sillä, sille sijaa eikä paikkaa. Ryhdistäytykää. Joo, right, mutta Jaran, oikein paljon kiitoksia vierailusta. Kiitos.